Terve! Ei tukkaa motovideo. Motovideo tultiin samalla työmaalla Tuomaksen kanssa. Tuulikaato työmaalle. Harjoitellaan taas vähän tätä mööpeliä, mitä tää taas tuntuu. Oudolta ja tietystä tuntuu, mutta sillä lailla se on tuntunut joka kerta. Ei mitään uutta auringoa. Kyllä näissä kaikissa saisi olla. Kaikissa saisi se kärkiohjaus olla. On se kyllä Tuomaksen nyt on tosena. Omassa rakkinees, mikä tuo nyt painaa menemään. Tässä turhaan, kun ei tule kuorma täyteen, niin sen takia nyt lähdettiin varastolta. Varastolta poijaspäin, kun ei tule kaikki muut räppeet, ne tuli tosta harvennuksen aikaa. Niin otettuu kuorma täyteen tästä taukolta. Vettä on tullut nyt niin jumalattomasti, että sitä nyt on joka paikka. Joka paikka tuntuu olevan täynnä. Menee niin kauheet vauhtia, että mä pysyn perässä. En tiedä, saako sitä samaa kuvaa lainkaan, kun se painaa menee niin helvetin kauheet vauhtia. Tarvii itsekin, että kuorma ajoaikana pysyy mukana. Meidän tekemä työmaa täältä on nyt pari kertaa jo. Tai ainakin kerran ennen meitä käyty hakee se tuulikaarat. Ja olisiko tosiaan nyt sitten 3000 mottia välissä sit ajokone ja moto välissä. Kun on nyt kohtalaisen lyhyt matkakin. Tullaan nyt vähän ajelemaan tällain pyhänpäivän kunniaksi. Nämä molemmat koneet on 12 kyppi G-tä. Se viime 12 kymppi, millä mä ajoin, niin se oli se vanha prutku, että tää on vähän eri kaliberi. Tämä ei ole välyksiä missään. Ja muutenkin järkyttävä hienos kunnossa tää kone tuo. Katsotaan nyt hajotaks määtä sit jo tänään.
pysty kuivaa tuli ja aika lailla tää työmaat ja lahoa. Lahoa, et on aika... aika lailla kirjapainoja iskeny näihin mettiin. Todennäköisesti näissä mettissä tullaan jatkossakin jonkin verran ajelemaan. Tuomas oli ajelees puualtoon, kun keskorekkaa jonkin aikaa. Ja kyllä se vaan sitten takaisin tän tuli. No, tuliko sillä vissiin jotain käden kanssa jotain probleemaa. Joutui niitä kaiken maailman lavoja roudailemaan. Oisko ollut joku semmonen? Tero ja Kassu kirou, kun mä ajan tää auto tästä tyhjäksi. No eipä tästä paljon tietysti ollutkaan tässä autoa. Ajoin mä nyt tuolta harvennukselta. Se on, jos olisi tehnyt tuolta harvennuksesta video, kun sieltä tulee yksi kapula sieltä, yksi täältä, niin se olisi ollut vähän pitkäveteinen video. Video tehdään, niin mä ajattelin, että tehdään tästä. Saato toisenkin koneen sit samalla. Samaa video ainakin vähän vilkkumaan sen suhteen. Tää on ihan kiva taas pitkästä aikaa nyt tuo nää Tomi. Tai no nää itse asiassa tai toisen tuurikaveri tekemii nämä puut. Mut kuitenkin meidän koneen tekemii, niin näkee vähän millain. Taas vaihteeksi millas tukkii. Varsinkin nyt nää tuulikaadot on jo aina vähän haastavia muutenkin tehdä, niin näkee sit ihan hyvin, että millain on tuo onnistunut tukiteko. Täällä on nyt maanantaina. Katsotaan nyt jääkö Tuomas tän yhtään ajelee, mut se ajo meinaa oma työmaa tosta vierestä valmiiksi. Valmiiksi eri firma työmaa. Ja. Katsotaan jääkö se ensi viikolla, jos se jää, niin täällä on sit kolme ajokonet. Oikeastaan samalla työmaalla kaikki. Pomo oikein repäsee, että tarvii saada puuta tien varteen, niin nyt olisi kyllä ainakin sit kolme konetta niitä ajamaan. Kyllä tossa nyt 3000 mottia suurin piirtein voi olla vähän päälle tai vähän alle, mitä tossa nyt olisi katkottuna näitä tuulikaatoja nyt tähän mennessä. Niin sen verran hidasta se on yhdellä koneella ja on ihan hyvä, että tohon nyt toinen kone tuli. Maanantain iltapäivää nyt sit tulee viimeistään kolmas kone. Puuautoilla alkaa olla ihan hyvin ajoa.
Tässä oli koko leimikopituinen penkkatie tehty tähän. Tähän väliin. Sitä pitkin ihan hyvä. Hyvä oli ruttuuter menemään. Ajokoneiden ja motojen kanssa. Alueet oli kuitenkin isot. Ei tarvinnut sit sorateita. Tai tossa on asfalttitie tietysti välissäkin. Pois kuveksimasta. Tuollakin. Nyt kun Tuomas saa kuorma ennenpäin täyteen kuin mä, niin se pääsee kuittailemaan. Mikä sun kesti? Sit voi sanoa, että tartti. Tartti tulla näitä ajokoneita tuurailee, kun niin paljon perässä. Ei vaan. Tuosta harvennukselta ajoinko mä sit nyt neljä siinä on lahotukki. Neljä kuormaa sit tyhjäksi, tai neljä uraa tyhjäksi. Mä olin, en nyt edes kelloaikaa muista, kyllä siinä kauan menee. Olisi paljon nopeampi, jos olisi varasto kummallakin puolella tietä, niin olisi aika paljonkin nopeampi purkaa. Purkaa, kun saisi molemmilla puolin purkaa, mutta jos tehdään asfalttitie varteen, niin se on sen verran hidasta. Jos siinä ees sun taas koko ajan ajelee, niin menee jo varastollakin sen verran aikaa. Mä aamusta asti koittanut kalibroida tätä hyttiä. Se ei jostain syystä nyt. Se menee aina yli. Yli tuo hytti. Syytä en tiedä. En tiedä onko se aina ollut tai tehnyt sitä pitemmän aikaa vai onko se tää ihan uusi systeemi. Tero saa sit sanoa, että saatana kävi maanantaina. Tai kävi viikonloppuun ajamassa ja taas on kone paska. Kassu vaan sanoo, juu! Nousee nyt vähän. Vellu sanoo Kähköselle, että laittaa nyt vähän lisää potkua. Siihen kun mä sitä silloin kun vallan ajokoneet ajoin, silloin Vellu vähän laittoi siitä.
vähän lisää heppoja olleet. Se oli vakiona, se oli niin olematon menemään. Hyvää ylämäkiä jakso mennä kuorma kanssa. Tarpeeksi, kun melttos puhelimet. Tuli laittaa vähän potkua sit sisään. Tuomas menee jo tuo. No mulla on kyllä kuorma siltä, että puut loppuu. Täällä ei ole pehmeät kohtaa oikeastaan missään. Täällä on kyllä kova pohja, mutta tosiaan sitä vettä on tullut niin paljon, ettei se ei enää vedä. Vedä toi pohja vettä, että kaikki ojat, isot ojat näyttää kyllä olevan ympärillä. No, nyt loppuu jo tältäkin puuturat. Tältäkin puuturat. Satana, tältäkin uralt puut. Koivu. Koivu tasa viantolo konsi. Sen verran lyhyt matka varastoi ottaa sen sitten. Mennästä. Tai no, miksei sitä nyt hakisi? Sitä koivua nyt osannut. Mennään nyt varastoon. No toi oli tällä hetkellä firma ainoa kone, millä Tuomas ajaa, missä kärkiohjaus on. Katsotaan seuraavaksi. Seuraavaksi kun tulee koneita. No siinä on ollut vielä muutama tukkimus. Tuomas rupesi heti vittuilleen raakeista. Kauheimmat tukki oli heti ensimmäisen tukkitasa, mikä näki, oli rakke. Eikä ollut. No siinä näyttää kyllä olevan kyllä. No tietysti kun on se pari viikkoa tässä jo pyörinyt. Thank you.
aika lailla niin sanotusti sekakuorma. Näyttää olevan kyydistä kuormaksi. Joo, tää oli nyt tämän näköinen video tällä kertaa. Tehdään niistä vahvoista motosta seuraava video. Palaillaan astialle. Niin päin. Moro.